Tässä on monta niin kuin, tämmöistä vahvaa voimaa koko ajan vaikuttamassa tähän, että tutkimusrahoittajat aktivoituvat entistä enemmän tukemaan avointa julkaisemista, tiedepolitiikka Suomessa ja ulkomailla näyttää entistä vahvemmin vaikuttavan siihen, että kannustetaan julkaisemaan avoimesti, olisi se sitten rinnakkaistallentamisen kautta tai täysin avointen lehtien kautta, mutta kuitenkin tässä on niin kuin tämmöinen poliittinen ja rahallinen paine tai niin kuin taloudellinen paine ja kannatus siihen, mutta mun mielestä myös tutkijoiden keskuudessa, mitä enemmän tämmöisiä verkossa varttuneita tutkijoita pääsee peliin mukaan, niin tavallaan pelikin muuttuu sellaiseksi, että ei enää mietitä papereissa ja niin kuin fyysisissä julkaisuissa sitä tieteellistä kommunikaatiota, vaan että tietysti se on verkossa. Jos mä kirjoitan jotain, niin totta kai sen pitää olla avoimesti saatavilla. Niin musta tuntuu, että täällä on koko ajan tämmöinen niin kuin hyvin monimutkainen prosessi käynnissä, jossa niin kuin liiketoimintamallit, laadunvarmistusjärjestelmät, arviointimenetelmät on koko ajan niin kuin kehittymässä siihen, että avoimuutta kannustetaan. Ja että avoimuudella ja laadulla olisi niin kuin enemmän yhteyttä kuin mitä niillä on ehkä tänä päivänä. Et nyt ne on vähän niin kuin kaksi eri asiaa, mutta tulevaisuudessa ehkä laadukas tutkimus on tietysti avointa.